Tänään ollaan tultu tänne Moksin tilalle ja mulla on tässä vieressä tilaa isäntä Henri, ja voisit esitellä itsesi ja kertoa vähän, minkälainen tila sulla täällä on. Joo, eli Henri Könkkölä, tosiaan Moksin tila Jyväskylässä. Ja meillä on tämmöinen naudan lihantuotantotila, eli meillä on maitorotuusia, sonneja ja hiehoja tuolla navetassa, semmoset 290 kappaletta parhaimmillaan, ja niille sitten tuotetaan noin 100 hehtaarilla sitten säilörehua ja viljat ostetaan muualta. Sitten on myös metsätaloutta, sitä on sen verran, että siihen sitä saa sitten kaikki talvet touhuta. Ja tilahan on melko vanha sukutila. Joo, 1580-luvulta asti on sukuisen omistanut. 2014 tehtiin tämä navetta tässä, tai navettalaajennus, ja siinä mietittiin, että tehdäänkö uusi erillinen navetta jonnekin tuonne pellolle, vai sitten lähdetäänkö rakentamaan sitä tähän vanhan navetan yhteyteen, ja tultiin siihen lopputulokseen, että tuo vanha navetta oli niin hyvässä kunnossa, että pystyttiin siitä sitä sitten laajentamaan, ja se tapahtui siis silleen, että kavennettiin vanhan navetan ruokintapöytää ja sitten siihen jatkettiin navettaa 50 metrillä pisemmäksi. Joo. Kuinka paljon siinä ruokintapöydässä säästettiin tilaa, eli kuinka paljon kapeni entiseen verrattuna? Pari metriä sitä kavennettiin ja sillähän sinne navettaan saatiin aika monta kymmentä kasvatuspaikkaa sitten lisää siinä samalla. Että ja saatiin hyvän kokoiset karsinat sinne. Ja minkälainen seos sulla on, mitä sä syötät? Joo, eli meillä on tämmönen hyvin suoraviivainen resepti, eli tästä jos näitä laitteita katsotaan, niin tuossa on tuo säilörehut laitetaan tuohon täyttöpöydälle ja vieressä on murskeviljalle toinen astia ja sitten sieltä löytyy kivennäisannostelija tuolta selkäni takaa. Ja näillä kolmella komponentilla mennään ja kesällä sitten murskeviljan tilalla niin on sitten tuolla nurkassa niin käytetään kuivaviljasysteemit. Joo. Ja mitenkäs tuommoinen päivittäinen rutiini rehustuksessa, minkälainen on sun päivittäinen rutiini siinä, kauanko siihen menee aikaa? No, jos paalit on pihassa ja ei tarvi niitä mistään hakea ja ei mitään isompia projekteja ole, eli semmoinen keskimääräinen normaali päivä siis, niin ajetaan täyttöpöytä täyteen rehua ja mä teetään nuo murskeviljat tuonne pönttöön, niin siinä menee semmoinen puolisen tuntia suurin piirtein. Ja onko siinä silloin yhden päivän annos vai riittääkö se pidempään? No tuo säilörehu riittää pariksi päiväksi, murskevilja pönttö, niin sen täyttöväli on 3-4 päivää. Kivennäiset riittää kuukaudeksi ja kuivavilja säiliö tuossa 50 kuutiota, niin se riittää kanssa kuukaudeksi. Eli toisin sanoen rehustuksessa päiväkohtaisesti noin vartti. Kyllä, juuri ne. Niin, tuossa oli tuolla rehustamon puolella puhetta, että tänne 5 kertaa päivässä jaetaan tämä ruoka, niin kuinka sitten hallinnoidaan se, että kuinka paljon ruokaa tulee millekin ryhmälle täällä? No joo, meillä on siis 12 karsinaa on tässä navetassa ja sitten meillä on 3 sairaskarsinaa. Niin jokaiseen karsinaan voidaan määrittää se kilon tarkkuudella se, että kuinka paljon sinne rehua jaetaan. Ja se sieltä käyttölaitteelta asetetaan silleen hyvin helposti se haluttu kilomäärä. Kyllä, eli jokainen karsina on oma ruokintaryhmä ja sitten mattoruokkia jakaa sen mukaan, mitä on kiloja asetettu.
asetettu millekin ryhmälle. Joo, kyllä, juuri näin. Ja muutoksiahan sinne siinä vaiheessa, aina kun ryhmä vaihtuu karsinaan, niin eri karsinaan, niin silloin muutokset tehdään. Onko muutosten teko sinne ruokintaryhmien kautta kilomäärien muuttaminen, kuinka vaikeaa? Kyllä se on. Se on mulla on se vanhempi käyttölaite tuossa ja kyllä se siinäkin oli jo hyvin yksinkertaista. Että uskoisin, että se siinä uudessakin on tehty yhtä helposti. Ihan sekunneissa sen saa sinne muutettua. Ja mitenkäs sitten noin toiminnallisesti, ootko ollut tyytyväinen tähän mattoruokkiaan ja tähän kokonaisuuteen, miksereihin, täyttöpöytiin ja muuta, niin onko ne toiminut niin kuin pitääkin? Aluksi oli muutamia pieniä ongelmia, mutta ne saatiin hyvää huoltomiehen ja toimivien takuujärjestelmien ansiosta toimimaan. Ja tässä viimeisen tämän vuoden aikana niin ongelmia ei ole ollut yhtään ja elämä on kyllä ollut aika helppoa. Tuo kuulostaa hyvälle ja kasvutuloksetkin taitaa tällä rehustuksella olla ihan kohtuulliset vähintäänkin. Siihen nähden, miten kehnoja rehuja me ollaan tuonne täyttöpöydälle mätetty, niin täytyy kyllä olla aika tyytyväinen. Eli viime keväänä saatiin Atrialta tunnustus hyvistä kasvatustuloksista hiehojen osalta. Ja sitten sonnitkin on ollut siinä parhaan kymmenyksen huitteella kasvujen osalta. Semmoinen 650 grammaa on ollut nettokasvu päivässä. Kyllä. Ja mitkäs oli sitten ne syyt, että minkä takia päädyit tämmöiseen automaattiseen seosrehuruokintaan? No tosiaan se rakennuksen soveltuminen siihen on se yksi ja tässä oli tämä valmis rehuvarasto tässä, johon saatiin nämä laitteet tosi hyvin mahdutettua. Toinen on se, että se nyt on aika joustava, kun mulla ei ole työntekijöitä täällä näin, niin tämmöinen parin päivän täyttöväli, niin se mahdollistaa semmoisen esimerkiksi jonkun messuvierailun sille, ettei tarvi huolehtia siitä ruokinnasta siellä, että tietää, että se eläimet saa sitä rehua, vaikka päivä itsellä vähän venähtäisikin. Ja sitten kolmas iso juttu siinä on se, että se on kokenut hyväksi sen, että se rehu jaetaan monta kertaa päivässä sinne pöydälle. Monta kertaa, niin ne saa sen, tuntuu, että se syönti on parempaa siellä navetassa, kun saa aina sitä tuoretta rehua sinne nenään eteen. Kyllä. Kuinka monta jakokertaa sulla tällä hetkellä on vuorokaudessa? Tällä hetkellä on 5 jakokertaa. Joo. Kuinka sitten näiden laitteiden huolto? Mainitsit tuossa jo aikaisemmin huollosta, niin kuinka paljon sä huollat näitä itse, mitä huoltotoimenpiteitä itse teet ja mitä sitten teetät ihan huoltomiehellä? No sinällään päivittäisiä huoltoja siinä ei ole muuta kuin tarkastelee muutamia paikkoja aina ohikulkiessa, että matto kulkee siellä missä pitää ja rehu on jaettu oikeisiin paikkoihin, niin se riittää päivittäin. 2 viikon välein kone antaa muistutuksen, että pitää rasvata se ja siinä menee noin vartti, että käy ne kaikki nipat läpi sieltä. Ja 1,5 vuoden välein on meille osunut sitten se iso huolto sinne ja tuossa mulla tein sen huoltosopimuksen tähän vehkeeseen, mikä laajenti sen takuunkin silloin 3 vuoden mittaiseksi, niin se on huoltomies on käynyt siis suorittamassa ne isot huolot tähän. Kyllä. Joo. Ja niin taitava ja pätevä kaveri tuntuu olevan, että saa huoltaa kyllä jatkossakin. Mutta kiitoksia tästä juttutuokiosta.